Tervetuloa Elisan webinaariin, jonka aiheena on Siirrä toimistosi pilveen. Ja tosiaan tänään käydään läpi, mistä on kyse Suomen suosituimmassa viestintäratkaisussa, jossa on yli 1 miljoona käyttäjää Suomessa tällä hetkellä ja maailmanlaajuisesti ties kuinka paljon. Aiheena ensiksi käydään läpi, mistä tässä palvelussa on kyse, mikä on Elisa-toimisto 365 ja mikä on Office 365. Mihin tarpeisiin tämä palvelu vastaa, sen ominaisuuksia ja etuja. Ja tämän alkuosan meillä käy läpi pilvikonsulttimme Ville Kankare. Ja sitten seuraavaksi katsotaan, että miksi tämä Elisa pitäisi valita Office 365 -palvelun tarjoajaksi. Ja minä olen äänessä. Ja mun nimi on Katja Alaviitala, toimin tämän tuotepäällikkönä ja tässä tosiaan käyn käyttöönottoa, tukea ja tilaamista lävitse. Ja webinaarin kesto on noin 45 minuuttia. Lisäksi tuonne liittetiedostoihin tai attachmentteihin on talletettu pari esitettä. Te voitte ne ladata sieltä tämän webinaarin ajan tai sen jälkeen. Siellä on esite, mitä tulee ottaa huomioon pilveen siirtymisessä. Ja sitten toinen esite on Elisa-toimisto 365 Business Premium. Siinä on yleistietoa palvelupaketista, tilaamisesta ja niin poispäin. Chattiin voitte kirjoitella kysymyksiä, jos niitä nyt jotain tulee mieleen tämän aikana, niin minä ja Ville vastaillaan niihin, kun keritään. Ja myöhemmin sitten webinaarin lopuksi, niin voitte vaikka enempikin kysyä ja avata vaikka äänen, jos haluatte ääneen kysyä sitten loppupuolella. Näin. Eiköhän Ville aloiteta, niin olepa hyvä ja tervetuloa. Kiitos, kiitos. Kiitos Katja ja tervetuloa tosiaan meikäläisenkin puolesta kaikille. Kaikille hienoa, että olette löytäneet aikaa tästä tiistai-iltapäivästä ja päässeet tänne meidän kyytiin. Mun nimi on tosiaan Kankare ja Ville, minä olen yksi Elisan pilvikonsulteista. Ja tarkoitus olisi nyt seuraavaksi lähteä kahlaamaan vähän läpi siitä, että mikä se ihmeessä toimisto 365-palvelu olika, mistä siinä on kyse, millaisia asioita sieltä löytyy ja mitä kaikkea siinä kannattaa ottaa huomioon. Kun me puhutaan toimisto 365-palvelusta, niin todellisuudessa me puhutaan Office 365-palvelusta. Elisassa, tai Elisalla se tunnetaan nimellä toimisto 365-palvelu, mutta siellä pohjalla on Microsoftin globaalisti maailmanlaajuisesti tuottama Office 365-palvelu. Tähän tarkoittaa käytännössä sitä, että Elisa toimii sen palvelun jälleenmyyjänä, jolloin te olette sitten sopimussuhteessa meihin. Saatte meiltä apua, tukea suomen kielellä, voitte asioida sen tutun ja luetetun kumppanin kanssa. Ja sen jälkeen Microsoft vastaa siitä, että kaikki palvelut siellä pyörii, siellä on palvelimet ja muut kunnossa, me voidaan tyytyväisenä vaan käyttää niitä sovelluksia. Suora hankintakanava on totta kai myös Microsoftille, mutta siellä on silloin sitten Microsoftin englanninkielisen tuen ja muiden piirissä. Eli tästä syystä aika iso osa asiakkaista on valinneet Elisa hankintakanavaksi. Tää asioita suomeksi tuttuja asiantuntijoiden kanssa. Mutta kun me puhutaan sitten yleisesti Office 365-ratkaisusta, siitä mitä se on, mitä kaikkea sieltä löytyy, mitä kaikkea sillä voidaan tehdä, niin me puhutaan itse asiassa tällä hetkellä markkinoiden ylivoimaisesti kattavimmasta viestintäratkaisusta. Markkinoilla ei ole yhtään toista yhtä suurta yhtenäistä kokonaisuutta, mistä löytyisi ratkaisut suurimpaan osaan niistä organisaation toimistoviestinnällisistä, yleisesti viestinnällisistä tai muutenkin niistä päivittäistyökaluista. Tuolta me saadaan ne yhden ja saman ympyrän sisältä. Sen lisäksi, että se on kattava, sen lisäksi, että se on tosi tärkeä osa sitä, että saadaan se meidän ympäristö sinne, niin se on tällä hetkellä Suomen suosituin ratkaisu, mitä tulee paikkariippumattoman työhön, työtapojen kehittämiseen ja siihen, kun me pohditaan, miten ihmeessä me yrityksenä toimittaisiin jatkossa, millaisia käytäntöjä, millaisia juttuja me halutaan siellä huomioida. Tuolta löytyy se ratkaisu siihen, että päästään tukemaan sitä paikkariippumatonta liikkuvaa työtä. Voidaan luottaa siihen, että päästään tietoihin käsiksi aina, kun se tarve meille siihen tulee. Sen lisäksi se on totta kai yksi helpoimmista, tai sanotaan, että helpoin tapa hankkia IT-palvelun.
Se on kustannuksiltaan tosi ennustettava. Me tiedetään aina paljon se meille maksaa. Me pystytään sitä ihan kuukausikohtaisesti säätämään, jos meidän yrityksen tarve tai koko muuttuu. Sen lisäksi, mitä kaikkea muuta se on tänään, niin siellä on aika paljon muitakin komponentteja. Se on osa Microsoftin julkista pilvipalvelua, löytyy koneoppimista ja muuta. Eli se on kokonaisuutena niin vahva, että siitä syystä meidän yleensä kannattaa, jos me ei siellä vielä olla, kannattaa sinne päin katella. Ja jos me siellä ollaan, niin kannattaa miettiä, että mitäs kaikkea me voitaisiin sieltä hyödyntää ja millä tavalla. Mutta hypätään siihen, me mennään vähän syvemmälle siihen vielä mitä se on. Se, että mitä muuta se Office 365, Elisa-toimisto 365 on, niin se kehittyy äärettömän nopeasti. Se tarkoittaa sitä, että sinne tulee koko ajan uusia ominaisuuksia, tulee uusia asioita saataville. Ja se, mikä tuossa palvelussa on hieno, niin ne uudet ominaisuudet ja muut on yleensä meidän käytettävissä ilman mitään lisäkustannuksia, vaan sillä Microsoft haluaa palvella asiakaskuntaansa mahdollisimman hyvin. Annetaan enemmän samaan hintaan 4-8 uutta sovellusta joka vuosi, noin 400-600 pienempää päivitystä joka vuosi. Eli menemällä tonne, hyödyntämällä noita ominaisuuksia ja mahdollisuuksia, päästään kiinni siihen aina viimeisimpään tekniikkaan. Mutta sen lisäksi, totta kai, kun me mennään pilvipalveluihin, puhutaan palveluista, jotka menee sitten muualle, tuotetaan sieltä jostain niin sanotusti isosta pilvestä, niin on tärkeää kiinnittää huomioon sellaisiin seikkoihin, kuten muun muassa tietoturvaan, varmistuksiin ja muihin asioihin. Toimisto 365-palvelun kanssa voidaan sanoa onneksi, että nämä asiat on kaikki kunnossa. Ei tarvitse siitä tietoturvasta teknisesti murehtia. Voidaan esimerkiksi luottaa siihen, kun EU:n tietoturva-asetus, se GDPR on astumassa voimaan, tai oikeastaan soveltaminen alkaa ensi vuoden toukokuussa, niin voidaan luottaa siihen, että käyttämällä tuota palvelua me täytetään ne kaikki ehdot ja pystytään konfiguroimaan se palvelu esimerkiksi tietoturvan osalta niin, kun se asetus meitä edellyttää. Mehän tullaan viestimään teille vähän lisää siitä jatkossa webinaarien muodossa muun muassa, että mitä kaikkea yrityksen tulee tuon tietosuoja-asetuksen johdosta ottaa huomioon. Se on nimittäin asia, joka koskettaa jollain muotoa kaikkia yrittäjiä jatkossa. Sen lisäksi, että on se tietoturva, niin on totta kai ne varmistukset, eli pitää pystyä luottaa siihen, että kun me se meidän tieto, se meidän data jonnekin laitetaan, niin se myös pysyy siellä tallessa. Tästä toimisto 365 on hyvä esimerkki. Se on aina varmistettu, se data tarkoittaa siis sitä, että jos siellä tapahtuu vaikka laiterikkoja, niin meidän data on aina tallessa, eikä me edes huomata sitä katkosta. Voidaan luottaa siihen, että kunhan meidän nettiyhteys toimii, me päästään siihen dataan kiinni. Tietyissä tilanteissa päästään jopa ilman sitä nettiyhteystä siihen dataan kiinni, jos on hyödynnetty sen monipuolisia ominaisuuksia. Se, mikä on myös tosiaan yritysten kannalta merkittävä, minkä takia tuonne iso iso joukko suomalaisia yrityksiä on mennyt, niin on se, että Elisan kautta hankittuna tuohon palveluun ei kuulu määräaikaisuutta. Ei tarvitse investoida laitteisiin tai lisensseihin yleensäkään, vaan voi hyödyntää niitä laitteita, joita siellä yrityksessä jo on. Palvelu on tosiaan käytettävissä sen aikaa, kun se haluaa. Sitä on helppo lähteä kokeilemaan, ja jos toteekin jostain syystä, että hei, tämä ei meidän tarpeisiin nyt oikein sopinutkaan, pitäisikö tehdäkin jotain muuta, niin siitä pääsee helposti eroon. Ei ole mitään määräaikaisuuksia niissä soppareissa. Toi helpottaa yrittäjänä ihan hirveästi sitä, kun miettii niitä investointeja ja miettii, että mihin sitä rahaa laittaisi, paljon mikäkin maksaa. Ei tule niitä yllärikuluja sitten tonkaan. Sen lisäksi se on aidosti skaalautuva, joka tarkoittaa tässä kohtaa sitä, että jos me nyt mennään sinne yrityksemme kanssa, lähdetään sieltä niitä palveluita hakemaan, mä puhun kohta niistä palvelupaketeista teille vähän lisää, niin me voidaan valita meidän tämänhetkiseen tilanteeseen sopiva palvelukokonaisuus. Eli me tarvitaan nyt alkuvaiheessa nämä palvelut, ja jos se tarve tulevaisuudessa kasvaa, niin me voidaan ketterästi muuttaa sitä palvelua palvelupaketeista toisiin. Sama juttu esimerkiksi työntekijöiden henkilökäyttäjämäärän kanssa. Jos meillä on yritys sellaisella alalla, että meille tulee paljon kesätyöntekijöitä, otetaan niitä, niin me voidaan kesätyöntekijöille ostaa kesäksi tuolta vaan se sähköposti, ja kun sitten kesä päättyy, nämä henkilöt, jotka on opiskelua, niin voidaan se sieltä päättää. Ei tule mitään pitkäaikaisia kustannuksia, ei ole mitään hankalaa hallittavuutta siitä, vaan saadaan oikeasti tosi tosi näppärästi se siinä sitten tehtyä. Sen lisäksi, kun me mietitään, mitä muuta on tosiaan, niin käyttäjäperusteinen kuukausilaskutus. Siitähän mä tuossa jo puhuin.
Ja se, että kun yritysmaailmassa toimitaan, niin aika usein se on yritykselle eduksi, että yrityksellä on oma verkkotunnus, oli se sitten Ficom.net tai joku muu päätteinen, tuohon palveluun kuuluu aina se verkkotunnus kyytiin. Eli saadaan myös se oma domain siihen palveluun. Tulee ne sähköpostit sillä tutulla osoitteella, mitä meidän asiakkaat on tottunut käyttämään. Ja jos taas on tilanne, että sellaista ei vielä ole, niin sen saa tota kautta tosi tosi näppärästi hoidettua kuntoon. Ja kun on yritykselle aina parempi toimia noissa omissa domeineissa, omissa verkkotunnuksissa sen sijaan, että on esimerkiksi Gmail-osoitteita. Ja se, että mitä sitten kun se yritys kasvaa, tarvitaan tukea, tarvitaan apua. Tässä me Elisassa pystytään vastaamaan siihen tarpeeseen tosi monipuolisesti. Pystytään auttamaan käyttöönotoissa, tukemisessa, yleisessä kehityksessä ja siinä koulutuksessa. Mä kerron tuosta yleisestä kehityksestä hetken päästä vähän lisää. Se, mitä ei pidä nykymaailmassa vähätellä siinä, että miten tällä hetkellä yritysmaailma toimii, miten käyttäjät haluaa siellä työskennellä, niin on se, että sen pitää toimia sen palvelun, oli se mikä tahansa, kaikilla laitteilla, mistä tahansa. Ja siinä toi on loistava. Kunhan internet löytyy, niin voin ottaa melkein minkä tahansa laitteen ja käyttää sitä tietoa turvallisesti, vielä niin, että sen tiedon ei koskaan tarvitse edes poistua sieltä pilvestä. Nämä on niitä mahdollisuuksia, miksi moni yrittäjä on lähtenyt tuota Elisa-toimisto 365-palvelua katsomaan. Mutta siihen on vähän muitakin asioita. Perinteisesti me ollaan mietitty meidän IT-hankintoja, meidän IT-ratkaisuja tosi, tosi pistemäisesti. Meillä on ollut tarve, me on ratkaistu se tuolta. Meillä on ollut toinen tarve, se me on ratkaistu tuolta. Tämä on se maailma, mikä on alkanut nyt muuttumaan johtuen uudenlaisista tietoturvavaatimuksista, johtuen esimerkiksi EU:n tietosuoja-asetuksista. Sen sijaan, että otetaan ratkaisu sieltä, täältä ja tuolta, niin lähdetäänkin siihen maailmaan, että puhutaan modernista tavasta, eli toisin sanoen pyritään keskittämään mahdollisimman paljon yhden ekosysteemin sisään. Ja kun me puhutaan ekosysteemistä, modernista tavasta, niin Toimisto 365 eli Office 365 on silloin yksi palikka Microsoftin julkisen pilven palveluiden mukana. Ja nämä julkisen pilven palvelut, oli se sitten Azurea, Dynamics 365, mitä tahansa muuta, niin nämä on sellainen asia, mitä Elisa pystyy kokonaisuutena hallinnoimaan ja toimittamaan. Tällöin päästään siihen tilanteeseen, että meillä on mukautuva ekosysteemi, jonka keskiössä on se yksi käyttäjäidentiteetti, yksi käyttäjätunnus ja salasana. Kun me sitä pystytään hallinnoimaan, sen kanssa toimimaan, niin me voidaan aina luottaa siihen, että pystytään reagoimaan mahdollisiin väärinkäytöksiin, saadaan ne asiat toimimaan nätisti yhteen. Tuleehan tuosta yhden kuplan sisällä toimimisesta sellaisia etuja myös, että me voidaan aina luottaa siihen, että meillä on yksi haku, jolla löydetään niitä asioita, saadaan ylläpito ja muuta yksinkertaista. Ja tämä on se asia, mihin tällä hetkellä meidän asiakkaat hirveästi keskittyy, mitä tällä hetkellä mietitään, mitä siinä on. Ja kaikki nuo kuplat, mitä tähän liittyy, kuten mä jo totesin, mutta toistetaan se vielä, saa myös Elisalta. Me pystytään kaikissa niistä meidän asiakkaita auttamaan. Mutta jätetään se 365 korkealla tasolla hetkeksi rauhaa, ei mennä siihen nyt sen enempää tässä kohtaa, vaan jutellaan vähän siitä, että meillä on erilaisia tarpeita. Meillä on erilaisia tapoja tehdä asioita, ja tässä ton palvelun palvelupaketit vastaa niihin tarpeisiin tosi tosi näppärästi, tosi mukavasti. Otetaan seuraava kuva, jossa meillä on neljä erilaista tarvetta. Nämä kaikki tarpeet voi periaatteessa olla saman yrityksen sisällä. Jos me on aikaisemmin jouduttu ottamaan kaikille työntekijöille samaa pakettia, maksamaan siitä sitä kiinteätä kuukausihintaa, pahimmassa tapauksessa vuosipohjaisilla sopimuksilla, niin nykyään me voidaan työroolillisesti katsoa esimerkiksi niin, että saadaan sellainen palvelupaketti, mikä tätä henkilön työskentelyä tekemistä tukee parhaalla mahdollisella tavalla. Vasemmassa yläreunassa Business Premium-paketti, toi on ehkä meidän suosituin paketti yrittäjien keskuudesta. Toi on paketti, joka oikeastaan sisältää kaikki palvelut, mitä me voidaan siinä meidän päivittäisessä työssä tarvita. Totta kai, jos mennään CRM-ratkaisuihin ja muihin, niin sitä pitää silloin kasvattaa, mutta toimistoviestintävälineiden osalta. 9,80 kuukaudessa per käyttäjä saadaan Office-sovellukset niin, että se käyttäjä voi asentaa ne viiteen koneeseen. Sen lisäksi ne voi asentaa mobiililaitteisiin. Löytyy sähköpostit, pilvitallennustilat ja ne työryhmätilat. Kaikki muut mahdollisuudet, Skype for Businesses tulee siinä saataville. Se on tehokkain, kustannustehokkain ja näppärin tapa hankkia se toimisto sieltä pilvestä.
Sitten jos taas on sen tyyppinen työ, että ei tarvitakaan välttämättä niitä Office-sovelluksia, tai ne Office-sovellukset on jo hankittu muuta kautta, eikä koneen uusinta ole hetkeen näköpiirissä, niin silloin voi esimerkiksi ottaa taas vähän kevyempää pakettia. Halvimmillaan kaikki muut paitsi nuo Office-sovellukset kuuluvana saa 4,50 € kuukaudessa per käyttäjä. Se on paketti, joka vastaa siihen, että on paikka tiedostoille, voidaan käyttää mobiililla ja muuta. Tärkeää tässä on miettiä se tarve, tunnistaa se ja sen jälkeen löytää se oikea palvelupaketti siihen tarpeeseen. Löytyy myös järeämpää pakettia, jossa on esimerkiksi Officen vähän järeämpää versio tai sitten ihan kevennettyä sähköpostia. Pelkkä sähköposti mobiililaitteella tai selaimella saadaan myös sellaista, jossa on esimerkiksi keikkatöitä, freelance tai jotain muuta tarvetta. Tai vaikka niitä kesätyöntekijöitä. Näistä paketeista tällä hetkellä tuo Business Premium on sellainen, mitä moni meidän yritysasiakas on tällä hetkellä katsonut mielenkiinnolla, koska se on ainut paketti, johon kuuluu Bookings-niminen sovellus, jolla me voidaan sähköistää meidän ajanvaraus täysin. Eli jos me tarjotaan asiakkaalle palvelua, johon asiakkaat voi varata ajan, niin Business Premium-pakettiin kuuluu tällä hetkellä tuote, jossa se voidaan tehdä. Muita rajoituksia ei hirveästi ole, lähinnä se, että business-paketteja, business premium, business essentials, jotka tuolla yläreunassa on, niin niitä voi maksimissaan olla 300 käyttäjää asti. Sen jälkeen mennään sitten noihin enterprise-paketteihin, joista tuossa on kuvattu. Ja näiden lisäksi siellä ympäristössä on paljon paljon muuta. Järein paketti tunnetaan nimellä E5, ja siihen sisältyy oikeastaan ihan kaikki tietoturvan lisäpalvelut ja muut, mitä tuosta palvelusta voi ikinä kuvitella saavan. Mutta noissa Elisan myyjät ja muut, Katja näyttää vähän noita, että miten me siinä autetaan, niin kertoo mielellään lisää. Ja se tosiaan, kun niitä tarpeita on monia, tapoja viestiä on monia, kaikki yritykset on tietyllä tavalla uniikkeja, vaikka haasteet onkin yhteisiä, niin vähän se toimintaympäristö vaikuttaa siihen, millä tavalla me halutaan sitä palvelua käyttää. Tästä syystä aina mielellään autetaan ja puhutaan paljon jatkossa webinaareissakin lisää siitä, että mitä sovellusta kannattaisi esimerkiksi mihinkin käyttötarkoitukseen käyttää. Esimerkiksi viestinnällisestä näkökulmasta, niin sähköposti on enemmänkin sellaista ei-kiireellistä, vähän hitaampaa viestintää, kun esimerkiksi taas Skype for Business-sovellus, eli se pikaviestintä- ja verkkokokoussovellus tuolla, on taas enemmän reaaliaikaiseen viestintään. Eli meidän pitää noista tarjolla olevista sovelluksista löytää se oma siisti kombo, millä me halutaan toimia, missä me halutaan työskennellä. Tuossa on nyt paljon vaihtoehtoja näköpiirissä, vähän ajatuksia siitä, että miten sitä maailmaa kannattaa lähteä edistämään, miten sitä kannattaa lähteä tekemään. Hyvä esimerkki tuolla on esimerkiksi jaetut muistikirjat, OneNote-sovellus. Se on sellainen, mikä on esimerkiksi mun omaa työpäivääni monipuolistanut ja helpottanut tosi tosi paljon, mutta se on tuote, mitä ei vielä hirveästi, tai sanotaan, että siinä käytössä on parantamisen varaa Suomeen. Tänä avulla kaikki muistiinpanot sähköiseksi, laitteesta riippumatta saa ne näppärästi kyllä. Voi esimerkiksi autossa ajellessa nauhoittaa handsfreen kautta sen ääniviestejä, jotka on siellä sitten kyydissä ja tallessa. Ei tarvitse miettiä, että mitä ideoita sieltä tulisi. Eli oleellinen on se, että pystytään määrittelemään ne käyttötarpeet, se, että mitä sieltä halutaan hyödyntää. Keskeisimmät ominaisuudet, mitä meillä tuossa palvelussa on, mitkä nyt yleensä kaikkiin palvelupaketteihin jossain muodossa kuuluu, niin on totta kai Exchange Online, eli se sähköpostipalvelu. Siitä lähdetään siitä, että se 450 kuukaudessa esimerkiksi kattaa sulle sen, että saat 50 gigatavun sähköpostilaatikon. Se sähköposti on käytettävissä mistä tahansa, millä tahansa laitteella, eikä ole esimerkiksi enää sellaista kiusaa, että voi vitti, missä se mun sähköpostini nyt meneekään, kun mä tein sen tuolla laitteella, eihän ne lähetetyt olekaan siinä. Sitä kiusaa ei ole tuolla. Se sähköposti on aina käytettävissä, ihan sama millä me sinne mennään, ja päivittyy kaikkeen laitteeseen. On sähköiset kalenterit, toimii tosiaan kaikilla päätelaitteilla, mobiililaitteilla, PC:llä. On esimerkiksi monipuoliset roskaposti- ja virustorjunnat siellä edessä, eli voidaan varmistua siitä, että kun sitä postia sinne sitten tulee, niin sen pitäisi olla aika pitkälle puhdasta, tulee vaan ne oleelliset ja tärkeät postit. Ja koko tuossa ekosysteemissä on tärkeässä roolissa myös esimerkiksi koneoppiminen, koneäly. Exchange Onlineissa toi sähköposti auttaa meitä niin, että se hyödyntää koneoppimista ja pyrkii suosittelemaan mulle sellaista tietoa ja sisältöä, joka on mun sen tämänhetkisen työtilanteen kannalta tärkeää ja oleellista. Eli paljon paljon helpottavia toiminnallisuuksia, joilla saadaan apua ja saadaan lisättyä sitä meidän tehokkuutta. Skype for Business, pikaviestinnät, chatit, saadaan niitä virtuaalikokouksia, vietyä kokoukset ihan uuteen maailmaan. Taas merkittävää
säästöpotentiaalia siellä oikein käytettynä, oikein käyttöön otettuna. Saadaan helpotettua sitä meidän arjen pyörittämistä, saadaan toimittua tosi tosi näppärästi. SharePointit, OneDrive for Businesset riippuen nyt siitä, että tallennetaanko omia tiedostoja sinne pilveen vai viedäänkö esimerkiksi yrityksen yhteisiä tiedostoja sinne pilveen. Ja totta kai jatkossa myös tuohon kokonaisuuteen kuuluvat Groupsit ja Teamsit. Eli vaihtoehtoja on, aina löydetään meille se paras ratkaisu. Kaikki dokkarit pilvessä, yritykset sekä henkilökohtaiset työdokkarit, ei enää murhetta, että voi vitsi, oli työpöydällä kone hajosi, mitäs ihme tämä nyt sitten tekee. Ja totta kai ne monipuoliset Office-sovellukset, silloin kun se siihen lisenssipakettiin kuuluu, esimerkiksi se Business Premium-paketti, josta puhuttiin, siihen Office-sovellukset kuuluu aina viimeisimmät versiot, aina ajantasaisimmat versiot, toimii tosi näppärästi yhden pilven kanssa. Ja totta kai, jos joskus mulla on kone, missä ei ole Officea asennettuna, mä voin ottaa pilvessä olevan Office-dokumentin auki selaimessa ja tehdä niitä muokkauksia suoraan sinne selainympäristöön. Eli paljon, paljon mahdollisuuksia tehostaa, lisätä sitä tuottavuutta, lisätä sitä ketteryyttä. Saadaan organisaatiosta pois sellaisia käyttötapoja, jotka on ehkä aiheuttanut siihen hitautta tai muita haasteita mennessä, niin päästään toimimaan oikeasti uudella tavalla, riippumatta siitä, missä me mennään ja mitä laitteita me sitten käytetään. Ja tosi hyvä mahdollisuus lisätä henkilökunnan tyytyväisyyttä, niin tässä tulee, että kotikoneille voi asentaa kuka tahansa, kunhan on sellainen officellinen palvelupaketti, niin itse voi web-selaimen kautta sitten officen asentaa kotikoneelleen ja jatkaa työtä sitten millä tahansa laitteella periaatteessa. Et siihen ei tarvita mitään asennuslevykkeitä enää. Juuri näin, että se on tosi, tosi näppärä tapa käyttää sitä. Mutta se on tosiaan sitä, että mitä toi Office 365 on sitten pähkinänkuoressa. Siellä oli tullut chattiin kysymys, jonka mä voin tässä kohtaa ottaa, että voidaanko OneNote-muistikirjat jakaa oman omainin ulkopuolelle, eli oman yrityksen ulkopuolelle. Voidaan jakaa. Eli esimerkiksi mä voin pistää sen yhteisen muistikirjan tuonne OneDrive for Businessiin ja jakaa se mun yhteistyökumppaneille. Tai vaikka SharePointista tai muista. Ja se on itse asiassa yksi hienous tässä, kun iso osa suomalaisista yrityksistä on jo täällä, niin niiden kanssa varsinkin on tosi helppo tehdä yhteistyötä, kun saadaan se tieto kulkemaan muuta kanavaa pitkin kuin sähköposti. Ja totta kai, vaikkei se vastapuoli edes olisi vielä täällä pilvessä, niin me saadaan se silti sinne mukaan käyttäen siihen näppärää jakamistapaa, joka sieltä löytyy. Eli voidaan tosi, tosi monipuolisesti joustavasti toimia ja käyttää. Mutta seuraavaksi mä luulen, että vaihdetaan vähän puhujaa ja päästetään Katja ääneen ja jutellaan seuraavasta aihealueesta, joka on nyt käyttöön otettu. Hyvä. No niin, laitatko vielä seuraavan? Eli ihan lyhyesti käyttöönotosta yhdellä kalvolla. Me Elisana avaamme teille tämän Office 365-palvelun valmiiksi käyttöön otettavaksi. Tehdään valmiiksi nämä domeinien määrittelyt, mikäli niin olette halunneet. Ja toimitetaan teille pääkäyttäjä eli admin-tunnukset ja salasana siihen. Ja sen jälkeen tämä pääkäyttäjä voi lähteä täysin hallinnoimaan sitä palvelua. Perustamaan itse nämä käyttäjätilit eli organisaation työntekijät, määrittelemään millaisia lisenssejä kenellekin annetaan ja sen jälkeen tekemään halutut tietojen siirrot, eli lähinnä sähköpostien, vanhojen sähköpostitilien siirrot tähän uuteen palveluun. Toki niitä ei pakko siirtää, mutta useimmiten ne halutaan siirtää. Jos tätä kaikkea ei halua tehdä itse, ja emme välttämättä suosittele sitä, mikäli tästä ei ole teillä kokemusta, niin meillä on kaksi, periaatteessa kaksi erilaista palvelua. Toinen on asiakkaille, joilla ei ole AD-ta eli Active Directorya, niin niille me tuotetaan näitä käyttöönottopalveluita Elisa Yrityskurun toimesta, ja taas asiakkaat, joilla on tämä Active Directory, niin niiden käyttöönotot yleensä suoritetaan Elisan asiantuntijaprojektina. Ville, sinulla on vähän enempi kokemusta näistä asiantuntijaprojekteista, niin minkä pituisia ne sinusta on ollut?
Joo, toi on itse asiassa hyvä kysymys, koska yleensä toi sanotaan, meidän asiakkaat pelästyy heti, kun puhutaan projekteista ja asiantuntijaprojekteista, että nyt maksaa ihan hirveästi ja kestää tosi pitkään. Ja siitähän tuossa ei ole kyse. Elisa on tehnyt noita asiantuntijaprojekteja siitä asti, kun Office 365 on Suomessa ollut myynnissä, ja Elisa on tehnyt noita tosi, tosi paljon. Noita on siis satoja, useampaa sataa, mitä noita on tehty, ja sen myötä me on saatu tosi tehokkaaksi toi meidän toimitusmalli. Ja yleisesti tuollainen perusasiantuntijaprojekti, jos riippuen nyt yrityksen koosta, niin me puhutaan ihan muutamasta päivästä, ja me pystytään siinä ajassa tekemään ihan kaikki. Jopa integroimaan se paikallinen käyttäjähakemisto, eli AD, Active Directory, josta Katja puhuu, siihen Office 365-palveluun, ja parhaimmassa tapauksessa jopa ihan muutaman päivän sisällä siirtämään kaikki tiedot vanhasta sähköpostijärjestelmästä. Ja yleisesti puhutaan siis ihan muutamasta päivästä viikon kahden projekteihin, riippuen vähän asiakkaan kokoluokasta ja tarpeesta, mutta keskiarvo on siellä muutaman päivän kieppeillä, missä me pystytään suurin osa projekteista hoitamaan. Aktiivista tekemistä. Totta kai kalenteriajassa menee vähän enemmän, kun siinä vaihdetaan ja opetetaan myös asiakasta tekemään juttuja itse. Kyllä, hyvä. Sitten seuraavalla kalvolla mä kerron muutamalla sanalla näille asiakkaille, joilla ei ole AD:tä, niin millaisia palveluita Yrityskurulta on saatavissa muun muassa. Eli siellä on ainakin 4 eri pakettia riippuen siitä, minkä tasosta käyttöönottoa asiakas haluaa. Ihan perussetti on sellainen, että me luomme ne tilit ja salasanat pääkäyttäjän puolesta. Seuraava on sitten, että siihen sisältyy myöskin vanhan postilaatikon siirtopalvelu ja nämä suoritetaan täysin taustatyönä. Suosittelen lämpimästi, että vähintään tilataan tämä Essentials käyttöönotto, jolloin myöskin Yrityskuru sitten puhelimitse neuvoo pääkäyttäjää keskeisiin ominaisuuksiin ja neuvoo myöskin sähköpostin asentamisen mobiililaitteelle ja miten se sähköpostitili lisätään mahdolliseen sähköpostiohjelmaan, jos on vaikka vanha Outlook-versio koneella. Ja sitten on tosiaan kattavin palvelu, käyttöönottopalvelu, tämä Premium-palvelu, ja siinä sitten käydään läpi myöskin Office-sovelluksen asentaminen, koska se siihen Premium-pakettiin kuuluu, niin sen käyttöönotto. Hinnat on sanotaan 20 ja 80 välillä ja tietenkin sitten katsotaan, jos on isommista massoista kyse, niin sopiva kombinaatio. Mutta näistä sitten myyjän kanssa voi keskustella, että mikä se olisi hyvä. Ehkä silleen, että pääkäyttäjälle kannattaa ottaa niin kuin tuo Essential tai Premium ja sitten muille käyttäjille niin tuo sähköpostin siirto- ja luontipalvelu ja sitten tämä pääkäyttäjä opettaa ja kertoo muut organisaation käyttäjät tämän palvelun piiriin. No, sen jälkeen kun tämä käyttöönotto on tehty, niin meiltä saa myöskin tukea. Eli tähän palveluun kuuluu kaikille hintaan Elisan vikapalvelu. Vikapalvelu päivystää 24/7. He pyrkii rajaamaan mahdollisen vian, resetoimaan pääkäyttäjän salasanan. Ja jos siinä nyt sitten huomataan, että tämä vika ei korjaannu, niin he luo siitä tiketin, joka ohjautuu sitten meidän 365-tukeen, joka on erikoistunut nimenomaan näihin Microsoft Online-tukiasioihin. Ja heillä on tosiaan sitten käytössä Microsoftille kanavat lähettää sitten edelleen näitä tukipyyntöjä. Jos tarvitset käytön neuvontaa, opastusta tai mitä tahansa muuta nettiliittymiin tai yleiseen toimistotekniikkaan liittyvää neuvontaa, niin Elisa Yrityskuru tarjoaa tällaista maksullista palvelunumeroa, ja jos haluaa tehdä sitten kiinteitä sopimuksia, niin sieltä löytyy ihan erittäin edullista kuukausihintaista palvelua per käyttäjä. Sitten tilausmuutoksia, näistä kun puhuttiin, että tämä palvelu skaalautuu, niin voitte sähköpostilla kätevästi lähettää meille, että mitä palvelupakettia poistetaan, mitä laitetaan tilalle,
tai muuta lisensointikysymystä tuohon 365tilaukset@elisa.fi-osoitteeseen tai ihan myyntipalvelun kautta. Joo, ja toi on tosiaan on ollut sellainen, että toi tuki on ollut tosi tosi hyvä, siihen on oltu tyytyväisiä, ja saa tosiaan apua suomeksi, ei tarvitse miettiä, että mistä kyselee. On ollut vallan mainio. Ja vaihtoehtoja löytyy, voi käyttää just sitä, että mikä itselle tilanteeseen parhaiten sopii. Ja lähinnä siis se on niin kuin pääkäyttäjätuki. Että yrityskuru siis antaa tukea sekä pääkäyttäjille että ihan tavallisille käyttäjille. Juuri näin. Ja se tosiaan, minkä takia sitä Elisaa sitten kannattaisi sinne kumppaniksi hakea, mikä siinä oli se ajatus, niin jutellaan siitä vähän seuraavaksi lisää. Eli tosiaan, minkä takia se yleisesti se Office 365-palvelu sitten kannattaisi Elisalta hankkia, mikä siinä on se ajatus, niin on se, mikä on tullut jo tuossa ilmi. Se, että te saatte neuvontaa meiltä suomeksi, niiltä tutuilta myyjiltä, tutuilta asiakaspalvelijoilta siinä, että mikä lisenssi nyt oikeasti kannattaa ottaa, mikä on se tarve, mikä mulla on, mikä siihen toimii parhaiten ratkaisuna. Ei ole mitään syytä ottaa niin sanotusti varalle jotain järeitä lisenssiä, vaan sen voi ottaa sitten, kun se tarve kasvaa. Saa oikeasti niitä kuluja säästöön, saa tehtyä sen järkevästi. Ja totta kai se Elisan verkkotunnus, eli saa sen domeenin hallinnoinnin ilmaiseksi, saa sen esimerkiksi sen yrityksen oma fi-domeeni sitten meidän ylläpitoon, me vastataan siitä, että siellä kaikki toimii, kaikki on valmiina. Ja kun se sitten meiltä tilaa, niin se palvelu on sellaisessa kunnossa, että se on valmis käyttöönotettavaksi. Ja jos taas sitä käyttöönottoa ei tosiaan itsenäisesti pysty tekemään tai kaipaa siinä apua, niin siihen löytyy keinot yrityskurun muodossa tai sitten isommissa monimutkaisemmissa hankkeissa voi kääntyä meidän projektoinnin puoleen. Ja saa tosiaan asiakas- ja tukipalvelua juuri sillä kielellä, millä haluaa, ja me toimitaan siinä myös linkkinä välittämään niitä Microsoftille. Eli jos teille tulee joku niin iso ongelma, mikä näyttää siltä, että siellä on jostain syystä joku haaste, jotain muuta haastavaa, niin voidaan se välittää sinne Microsoftille. Tein ei tarvitse silloin asioida muuta kuin meidän kanssa, me hoidetaan se asiointi englanniksi Microsoftin kanssa, ja pidetään teidän ajan tasalla. Se, että minkä takia kannattaa muuten miettiä sitä, on se, että meiltä pystyy hankkimaan kaikki ne tuohon ympäristöön liittyvät palvelut, ne mitä on tuon sisällä, mutta ne mitä tarvitaan sen käytettäväksi, millä tuetaan sitä käyttöä ja viedään esimerkiksi työtapojen muutosta ja sitä monipuolista työskentelyä sitten siellä yrityksessä sisällä. Saa ne operaattoripalvelut eli yhteydet, saa oikeastaan kaikki IT-palvelut. Meiltä saa totta kai myös IT täysin ulkoistettuna, joka tarkoittaa sitä, että voi laitteet ja muut saada määrämuotoisena, saada tuet ja muut niin. Eli ei tarvitse enää lähteä hajauttaa hirveästi eri paikkoihin ja asioida eri kanavia pitkin, vaan voi keskustella siitä meidän kanssa ja me pystytään siinä auttamaan ja mielellämme autetaan. Tämä juttu jo pelkästään tulee laskutuksessa se hyöty, että voidaan jakaa kustannus paikoittain, jos on tarvitsi. Esimerkiksi ihan Office 365-lisenssejä, eli saadaan tosi tosi monipuolisesti tuettua sitä teidän yritystoimintaa ja teillä jää silloin sitä aikaa merkittävästi enemmän niihin asioihin, jotka on tärkeitä. Se pohjalla oleva IT, tietoliikenneyhteydet ja muut toimivat. Saadaan esimerkiksi sitä voisulottuvuutta, eli saadaan kaiken näköisiä puhepalveluita tuotettua myös noihin koko ajan enemmän ja enemmän, myös sellaisia, jotka toimii Office 365-palvelun kanssa yhdessä, eli pystytään oikeasti tukemaan kokonaisvaltaisesti sitä yrityksen toimintaa. Ja kyllä se tuossa, toi ei-määräaikaisuutta on myös iso juttu, koska se on tosi tärkeää se, että voi luottaa siihen, että ne palvelut on sellaisia, että ne toimii. Me tiedetään, että ne toimii, mutta koska me myydään ne ilman määräaikaisuutta, niin me annetaan teille se mahdollisuus, että hei, te voitte oikeasti katsoa ja kokeilla, että nämä on hyvä juttu. Nämä on sellaiset, mitkä meitä tukee, joiden kanssa me pärjätään ja joita me halutaan käyttää. Ei ole sitä pelkoa, että no jos se osoittautuukin sellaiseksi, että ei mun tarve jostain sitten täytykään, niin mitäs mä pääsen sitä eroon? Sitä ei tarvitse murehtia, kun sitä määräaikaisuutta ei siinä ole. Ja sen lisäksi me kehitetään koko ajan lisää ja lisää uusia jatkuvia palveluita, uusia palvelukokonaisuuksia ja komponentteja. Koko ajan opetetaan meidän asiakkaita hyödyntämään paremmin, optimoimaan lisenssejä, käyttämään sitä järkevästi, saamaan niitä kustannussäästöjä siinä päivittäisessä työskentelyssä, viemään ja kehittämään sitä omaa yritystoimintaa eteenpäin. Tässä on esimerkkinä ne, että mitä on tullut Office 365, esimerkiksi se Bookings, joka tällä hetkellä kuuluu Premiumiin. Sen lisäksi sinne on tulossa muun muassa työntekijöiden ajan hallintaan tulevia työkaluja StubHub-nimellä ja vaikka kuinka paljon muuta. Me kerrotaan noista vähintään sanotaan
3 kuukauden välein on tavoite kertoa meidän asiakaswebinaareissa, että mitäs kaikkea uutta ja mielenkiintoista sinne onkaan tullut. Ja tämä on jatkuvaa kehittymistä ja samalla me myös kehitetään meidän omia palveluita tukemaan niitä asiakkaiden tekemisiä ja työskentelyä parhaalla mahdollisella tavalla. Joten miksi sitten kannattaa hankkia Elisalta? Kannattaa valita se iso, tuttu, luotettava ja paikallinen palveluntarjoaja. Meillä on näkyvyys joka paikassa Suomeen. Voi mennä meidän yritysmyyntiin ja kysellä sieltä. He auttaa mielellään, että mitä lisenssejä kannattaa nyt ottaa, mitä kannattaa hyödyntää. Ja meillä on aika hyvä kokemus ja ajatus siitä, että mitä tuo Microsoft Field-palvelun käyttöönotto ja tuki tarkoittaa. Meillä on nimittäin yli 100 000 omaa kuukausitilaajaa, ja sen lisäksi me on viety pilveen pitkälle yli 200 000 käyttäjää. Eli meillä on kokemusta isoista käyttöotoista, pienistä käyttöotoista. Me osataan auttaa ja tukea molempia, ja pystytään molempia auttamaan sillä parhaalla mahdollisella tavalla. Ja se on tosiaan hyvä muistaa siinä, kun miettii, että miten tätä asiaa kannattaisikaan tehdä. Ja sekään ei haittaa enää nykyään, että jos on 365 ostanut muusta kanavasta rohkeasti yhteyttä meidän myyntiin, niin me pystytään siirtämään nykyään niitä palveluita ilman katkoksia tietyissä rajoissa Elisalle ihan suoraan. Eli voi, jos on vaikka käyttänyt luottokorttia tai ostanut jostain muualta, niin ilmoittaa vaan meille, käy keskustelemassa myyjän kanssa, niin saadaan siirrettyä se laskutus tuonne meidän palveluiden piiriin, jonka jälkeen saatte myös edun noista meidän palveluista. Se on myös hyvä muistaa, mikä Taho Office on. Ja toi tosiaan, niin me toimitetaan nämä sellaisella kuin CSP, eli Cloud Solution Provider -hankintamallilla, ja se, jos on muualta tilannut tai Microsoftilta suoraan, niin se on yhden linkin, kutsulinkin hyväksyminen, niin sen jälkeen me päästään toimittamaan teille niitä käyttöoikeuksia. Näin. Mutta sitten lopuksi, eli tilausprosessi, miten sitä voi hankkia. Eli se toimisto 365 soittamalla meidän myyntiin myymälän kautta, tai sitten voi kätevästi tehdä tuolta Elisa.fi kautta ajanvarauksesta niin paikalliseen myymälään, paikalliselle myyjälle ajanvarauksen. Ja myöskin sitten, jos sinulla on oma yhteyshenkilö, niin heidän kautta. Ja lähdetään määrittelemään sitten yhdessä se lisenssitarve, käyttäjämäärätarve, minkälaisia rooleja teillä on. Sen jälkeen mietitään se verkkotunnuksen eli domainin hallinta. Haluatteko hallita itse, siirtää sen meille? Ei ole pakko, mutta me tehdään se niin kuin tähän palveluun kuuluvana. Eli vaihtoehtoja on useita. Ja sitten mietitään se käyttöönottopalvelun laajuus. Teettekö itse? Tilataanko yrityskulun kautta sopiva paketti vai sitten asiantuntijaprojektityönä. Ja sitten pitäisi miettiä suurin piirtein tuo käyttöönoton ajankohta. Lisenssien toimittaminen on erittäin nopeaa, se on ihan toi ympäristön pystyttäminen on muutaman minuutin homma, mutta sitten tuo käyttöön ottaminen ja tilien luonti sitten vie jonkin aikaa, että ja samaten verkkotunnuksen määrittäminen, että niissä sitten voi päivän kaksi vierähtää. Riippuen toki siitä, että puhutaanko 10 käyttäjän vai 1000 käyttäjän käyttöönotosta, niin se kesto määräytyy, mutta ihan muutamista päivistä muutamaan viikkoon, niin siinä yleensä ne kaikki on suoritettu. Näin. Tuleeko nyt jotakin kysymyksiä tähän aiheeseen liittyen? Voitte vaikka ihan avata mikrofonin tai laittaa siihen chattiin. Joo, juuri näin. Että jos on kysyttävää, niin kysykää ihmeessä tässä kohtaa. Ja meillähän on tulossa Elisan webinaarit sivustolta löytyy, niin sinne on ilmestymässä hetken päästä lisää uusia webinaareja. Puhutaan muun muassa tietoturvasta, perusylläpitotoiminnoista, loppukäyttäjän toiminnoista ja muusta. Siellä on tulossa tosi tosi paljon mielenkiintoista asiaa, varsinkin kiihtyvässä tahdissa sitten taas kesälomien jälkeen. Kyllä, eli siellä elosyyskuusta lähtee sitten lisää näitä webinaareita tulemaan. Mä varmaan odotellaan täällä Katjan kanssa kysymyksiä, jos on jotain kysyttävää, ja jos ei mitään tule mieleen, niin ainakin mun puolesta ja meidän molempien kaikkien puolesta niin erittäin paljon kiitoksia, että olitte mukana ja kuulolla, ja toivottavasti saadaan teidät, jotka ei tuolla vielä ole, niin 365-palvelun piiriin. Kyllä, kiitoksia.